Swift Academy on 10 sisäpyöräilytreenin setti. Sen alussa ja lopussa on kuntotason mittaus. Välissä on 6 varsinaista harjoitusta ja 2 palauttelevaa ajokertaa. Tämän videolla näkyvä treeni on nimeltään Bike Workout 1 Full Distance Specific. Se kuuluu triathlon harjoitusten settiin ja se on aika suoraviivainen ja selkeä. Muutama minuutti ensin lämmittelyä ja sen jälkeen 4 settiä minuutin välitauoilla. Vasemmassa reunassa näkyy harjoituksen ohjelma. Setissä vuorottelee 30 sekuntia kovaa eli zone 4 ja 4 minuuttia keskikovaa eli zone 3. Edessä tien päällä sekä kartassa näkyvä kaari kertovat milloin ohjelmassa on vaihtokohta. Keltainen kaari kertoo, että tästä alkaa Z4-pätkä. Puhelimen tai padin, tabletin appi näyttää treenin aikana yksinkertaisen, mutta oikeastaan varsin hyödyllisen mittarin, jonka avulla on helpompi pysytellä oikealla tehoalueella. Kunhan kaikki pysyttelee samassa suhteessa omalla, kovalla tai keskikovalla alueella, mikä kulloinkin on kyseessä, niin Zwiftin magiikka hoitelee kaikkien avattarien pysymisen ryhmänä. Siitä tulee jonkunmoinen tuntu yhdessä ajamisesta, varsinkin silloin, kun chattaillaan samalla. Alareunan graafi näyttää, miten tuottamani teho vastaa sitä, mitä on ollut tarkoitus tehdä. Virtuaalivalmentajan ohjeet ruudulla ovat enimmäkseen ok ja hyödylliset, varsinkin kun ne kuvailee hyvää yleisellä tasolla, mitä tehdään seuraavaksi. Mutta nuo algoritmit eivät ole tarpeeksi fiksuja siihen, että tekstit reagoisivat siihen, miten hyvin treeni sujuu juuri minulla. Tuohon vasempaan reunaan sen listaan tulee jokaisen harjoitusosuuden jälkeen tähti tai puolikas, tai sitten ei mitään riippuen siitä, kuinka hyvin treeni ja juuri se pätkä on sujunut, onko mä pysynyt juuri sillä tehoalueella, mikä oli tarkoitus. Aikaisemmin mä en ole kokenut saavani Swiftin ja varsinkin tämän ohjelmiston tarjoajien omista treenikokonaisuuksista paljoakaan. Joko ne on valmiita porukkatreenejä, joissa on ympätty mukaan kaikenlaista eikä keskitytä oikein mihinkään tiettyyn. Kun parin kuukauden setissä kuitenkin pitäisi keskittyä johonkin ihan spesifiin pyöräilyn osa-alueeseen eikä kokeilla yhtä sun toista. Ja tää mielipide on siis niiden kokemusten perusteella, mitä minulle kerrottiin pari vuotta sitten. Ja nyt en ole vähän aikaa näitä käyttää. Mutta sitten on varsinkin tämmöisiä käyttäjäkuntaan kuuluvia valmentajien tekemiä ja What's on Swift-sivustolle lataamia settiä. Ja ne on usein huolellisesti mietittyjä, mutta mun levottomalle luonteenlaadulle ne on ehkä hiukan liian tylsiä. Ja niinpä mä valitsen usein mieluummin näihin sisätreeneihin muun porukkalenkin tai kisan tai sitten ajan vaikkapa jotain mäkeä ihan itsekseni ympyrää. No niin, tämä tunnin mittainen harjoitus oli tässä, parin minuutin jäähdyttely ja sitten vaan lopuksi ruudulle loppuraportti tai datan tarkastelu Stravassa ja eikö suikku.